Minun tieni. Minun tieni ovat etsijän teitä, onneton ken mua seuraa. Mä olen huono opas, käy tieni kautta harhain, on kotiin jäädä parhain joka hisen, jolla koti on. Mun kotini on siellä, missä taivaan tähdet tuikkii. Minun tieni ovat taistelijan teitä. Sorja sotilaan on hangella maata, päänalaisena kilpi ja vierellänsä kalpa. Ja joka hetki ajatella, henkeni on halpa, mut pyrintöni pyhin on kaunis, kallis, suuri ja ylpeä kuin jumalitten uni. En toveria tielleni tahdo, mut jollakin jos sama mieli palaa, hän kulkekohon sinne ja minä kuljen tänne, ja kummallakin virehessä olkoon jousen jänne. Voi olla, että yhteen me metsätiellä tullaan, silloin nuoli viuhahtaa tai tullaan ystäviksi, ja erotahan jälleen. Onneton ken mua seuraa. Mun lauluni on latuja, jotka käyvät ristin rastin. Enkä tiedä itsekään, ne kunne käyvät asti. Kaupunkeihin, kyliin, korpien syliin. Enkä tiedä, milloin mä levähtää saan. Eino Leino.